Okei, morjens ja tervetuloa taas tänne Tomb Raiderin... Oho. Ja se noin pitää tehdä. Tomb Raiderin pariin ja... Tällä kertaa, tai jatketaan edelleen tänään tästä... Ei, joo, toi... Tossa oli toi estää. Mitenkäs me saatiin se... pois tieltä, yhtään muista. Joo, nyt olisi tällä kertaa tarkoitus vetää tää läpi tää peli. Toivottavasti saadaan tehtykin niin, niin... Sitten ei tarvii enää tän jälkeen roikkua tässä näin. Hyvä. Sieltä saatiin vähän salvakea. Okei. Okay. I found Vievero... Oi! Semmottii. Tota noin. Päästä vaan irti, ettei se kulmii siinä. Kun tää piti saada jotenkin tästä tota niin... pois, mä en kuolemaksenikaan muista, miten se saa edes täältä puolta. Okei. Okei. Onko se joku aika nyt, kun menee kiinni? Tietenkin tulisi enemmän voimaa. Mä nyt sinne varmuuden vuoksi, niin... Sitten jos tota niin... ei saakka tosta alhaa tarpeeksi voimaa, niin sitä ainakin voidaan... Kysyä se tähän. Joo, ylös vaan laaja. Nyt ei ole kaikin tälle. Ne pitää pelastaa sun kaveri! Sitten ei voinut kattaa kiinni. Tavan. Tota, hetkinen, olikohan se... Jos mä tän päästän täältä... Näin. Ja sit pistää tonta niin ton alas. Sitten tavallaan pitäisi jäädä semmonen niin kuin hieno platformi siihen päälle. Good enough. Meidän vaan nyt ei riitä ihan matka tuonne. Tota noin, tota noin. Pitäisikö me hypätä niinku täällä kenties? Nyt me hypätään tuosta emmältä. Okei. Okay. Kaikki on pakko tehdä, niin... Ai, oikeeks. Mutta joo, tänään on tosissaan... ei oo ihan ensimmäinen päivä eikä toinen päivä, mutta tänään siis kaikki kyllä valmistautuu, ne jotka valmistautuu koulusta, niin onnittelut teille. Ei, heille, niin toivottavasti saatte hyviä... Saatte hyviä koulutodistuksia. Se on mikä hyppy eikä mikään. Koulutuskatusta ja työpaikkatiedossa, tai jos ette mene työpaikkaan, niin jatkatte johonkin toisiin koulutukseen. Niin. Kaikille onnittelut siis sen puolesta. Wait a minute. Many have given up their souls willingly for this gift. Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body. Vessels. It's not transferring power, it's transferring a soul. All these queens, they're all you, Himiko.
first and last. Oh God. And now you want Sam. Well, you're not getting her. Niin. Sam, a vessel for the Queen's soul. I've got to stop this madness. Oh, tää olikin tämmönen. Cool. I have no choice now but to meet my fate. Tonight, I climb the stairs to the Chamber of the Sun, but I will never submit to the ritual. I will not emerge queen. None will ever believe what I now know to be the truth. A twisted evil beyond imagining lives within the Sun Queen. An evil that hungers for more than just the land and seas of Yamatide. This madness cannot continue. So I go to the chamber, armed with the stolen dagger of her Stormguard General. By the time he realizes what I have done, it will be too late. For the sake of Yamatai and all the priestesses that would follow me, I must die. Hossi faced a terrible choice. I feel as though I'm following her path. But what choices will I be forced to make? Okei. Saatiin semmonen tiedon murneen vielä. Tai lähinnä vaan backgroundia. Salvakea! Miksi kamera on näin lähellä? Näyttää hassulta. Miksi toi kynttilä ei pala? Tää on hiljaista. Liiankin hiljaista. Ah, siinä on taas tämmönen... Point of no return. Okei, nyt me ollaan ihan pelin lopussa siis. Koska tuli toi. This Chinese earthenware is thousands of years old. Could they have visited this island before the rise of Yamatai? Onks täs mitään ihmeellistä? Kerro mulle, Lara. Kerro. Kerro. Onko tässä jotain erikoista? Etkö sinä pysty näkemään sitä? Minä pystyn samoin kertomaan, että tämä on feikki aasialainen tuote. Mutta joo, nyt tuli tosissaan se point of no return. Vastaan, niin se tarkoittaa, että me ollaan ihan lopussa, joten me voimme tuossa ottaa mitä. Vähän kombattia. Toivosta master. Saadaanko me kierrättyä mitä jännää? Mitä me haluttais kierrää? Olisiko mä haulikko jotain? Okei, toi on aika hyvä. Ei mene niin kauan lataa sitä. Mä rynkkyy mitä jännää. Mä ei oikeestaan saa lensaria, jos tulee yksi zoomi. Pistooli. Lähdetään pelastamaan. Hirveet musiikit. Tuo on fanfaari. Tonne meidän pitäis kovella tonne ihan ylös. No, jep, siinä. Eteenpäin sano Lara hangessa. Ha-ha! Mä en ammu. A mere mortal for a queen! A good trade for our freedom!
oğlum? Aha, se teleporttas vaan oikein hyvin hintaan. Okei, kiitti. Mutta joo, kyllä silloin Matiaksella on sinänsä ihan hyvin. Ollaan mekin lahdattu aika loppuun mukaan. Kaikki ei ole tarpeellisia, mutta... Ollaan me kuitenkin vältetty aika hyvin. Kans niitä. Mielestäni. Wolfenstein Old Bloodin läpi, niin tuli ihan mieleen, kun siinä on kans tämmösiä hyppelykohtia, niin piti aina painaa niinkun oikee vasen hiirillä, et pääsi eteenpäin. Ja sekin vie päälle, et on noin maat, et pitäis mun, etkö nyt tosi joku oikeen? Jää refleksit tänne helposti. Ja nyt ei tarvitse semmosia oikeastaan se voi yksinkertaisesti. Mitä lisää pusleilla? Yeah. Hetkää, mitenkäs tää meni? Without you. We'll be waiting. Oh shit! Mä sainkin kontrollin yhtäkkiä. Tai siis oli mun koko kontrolli, mutta en tiedä, mä oon pystynyt hyppäämään, niin mulla... Onneksi tää pystyi midiaksi pitämään se. Shit! Meni pikkusen helpommin. Sulla tos on kuolema korjannut. No! Lara! Oi! Ota kiinni ihmeessä. Hyvä nainen. Sen varmaan on pitänyt pistää silleen... ...panna sitä toista kertaa hyppynäppäin. Tätä siis vaan silleen fiu. Pupuloikka. Näin. Aika hyvin mitä kyllä jäi sitä. Lepotaan. Ei Lara ole mitään. Saanko se mitään yksitystä?
taistelu ja meinaa tulee kohta kuolemaan. Valitettavasti. Mikä se paremmin? Jos tuli kurskossa. Erittäin varmasti. Niin. Kesäinen. Kesäinen. Tässä vaan ampuis. Sinänsä mietitään aina, että miten joku voi saada niin paljon poimaa, että mihin se asia kuulostaa. Miettii jotain jostain niin silleen, että ei meillä tämmönen tyyppi ole. Oho, aika hyvin. Että niinku tavallaan se, että muut uskoo sun niin täysin, että asia on puolesta. Ui, shit! No. Johon saa niinku... Sanat joku niinku tyyli. No just esimerkiksi tässä kesä. On just toi niinku Sunbreeni. Ja miten nää niinku muutkin on mukana siinä sitten? Eiks vaan niinku epäilisi, et ei. Ehkä tää äijä nyt on ihan niinku. Oh no, the party! No, Messiah! Stop! Don't
aika pitkänä. Se meni niinku oikeesti noin pitkänä. Tää vaan niinku teki semmos pienen boostin siihen. Se näytti tosi, tää tuntui tosi hassulta pelaaja. Smash F! Et kyllä varmaan Matias voita mua. Mä oon nainen, mä oon voimakkaampi ja itsenäisempi kuin sinä. Mä olen itsenäinen nainen. Sinne meni se. Tekin vasta taistelu, mutta ei se mitään. Pitää saada se. Älä kiittele jumalen, se yritti just tappaa sen. Badumts! Oh yeah! Just siitä kohtaa valo. On se taivaallista. No nyt taas kirkastuu kaikki ja päästään kotiin ja ollaan onnellisia.
There's Lara! She's got Sam! No käy nyt hakee jeesaamassa niitä. No sit ne lähtee potskilla pois. No. Screw you guys. We're out of here. I think she's going to be okay. What happened up there? It's over. We can go now. All right, let's get the hell out of here. I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand. Bum, bum, bum. Katsotaan joku vielä hieno loppukohtaus. Dragon Strangle, South of Japan. Day Unknown. Anything? Don't really know what happened to you on that island. Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon. I'm not going home. Tai se toinenkin versio. Survivor is born. Okay. We hope you enjoyed playing Tomb Raider. We have worked our hardest to bring you the best game you could possibly make. Thank you for taking time to complete our game. Crystal Dam and Namix Core Team. Team Tanuki. Joo, en oikein tiedä. Aika meh. Siis, kyllä tämän pelastaa, kun varsinkin jos ostaa niin kuin alennuksesta, niin tämä oli mun mielestä ihan hyvä peli, mutta niin kuin, en mä tiedä, jotenkin niin kuin peit on hirveän tämmöisiä niin kuin, bläh. Mä tykkäsin esimerkiksi tuosta Anniversaries tosi paljon, se oli mun mielestä tosi hyvä peli, Tomb Raider Anniversary, ja sit mä näet hirveästi näitä vanhempia oppilaa, näitä ykköstä, kakkosta ja kolmosta. Underworldin jonkun verran, mutta en tiedä mikä tässä on tässä uudessa semmonen, mikä niinku vähän grinds my gears. Se uus, mikähän sen nimi nyt olikaan? Rise of the Tomb Raider, sorry, en muista. Mutta se on vähän, en mä tiedä odotanko vaan enkä odotan. Kattelen ja jos se jostain hyvästä alennusta, niin miksi jos ei. Pitää tän niinku yhden kerran pelaa läpi, nyt kun toisen kerran piti pelata, niin oli aika silleen meh fiilis. Mutta kuitenkin sain vedettyä läpi, että se on se tärkein homma siinä. En mä tiedä. Jos ootte nauttunut se, mitä ootte nähnyt, että haluat katsoa enemmän, niin ihmeessä honkkikaa. Mutta onhan tässä esimerkiksi nettipeli olemassa, siellä ei varmaan enää tähän aikaan ketään. Mä sain muutaman kerran pelattua sitä vähän niin kuin netissä, se oli ihan ok. Perus kolme third person räiskintää, tai Battlefield-tyyppistä tai Gears of War-tyyppistä räiskintää se. Sellainen vähän areenamainen aina, niin sitten siellä tapeltiin ja räiskittiin ja tehtiin kaikkea. Se oli muistakseni 4 vastaan 4 vai 5 vastaan 5, se on pikumpi. Olisiko 6 vastaan 6 peräti, en muista. Aika pienet areenat silleen. Ei oikein ehkä iskenyt muuhun niin paljon se. Mutta nyt saatiin yksi peli pois päiväjärjestyksestä. Woohoo! Se on hyvä, että hei, kyllä mäkin osaan pitää sanani ja lopettaa pelejä. Joo, sitten on vielä työn alla. Mä sain tossa justiinsa avattua taas uuden paikan tuohon tuossa Hearthstoneissa, niin saatte sitä kanssa ihmetellä lisää Hearthstonea ja luo.
Ja. En nyt sit tiedä mitä olette. Mulla on Shank 2 tosissaan alettu, että se pitäis vissiin pelkaas läpi. Niin, se on sittenkin hyvä, kun mä aloitin sen, niin vois olla hyvä, että pelaan läpi sen. Ihmiset, jotka haluu kiinnostaa sen, niin se vois olla aika jees. Mutta joo, ei kai siinä sen kummallisempaa. Skipataan tää ja... En jaksa näyttää nyt teille kredittejä, ei siellä oikein ole mitään kummallisempaa. Congratulations! You have completed the story with an overall game completion of 75%. You may return to island by selecting continue in order to complete any unfinished activities. Joo, mä taisin ekaan kerran saada 90, ettei ihan väärin muista. Joo, hei tässä sen kummallisempaa, että meikä nyt on haluat kiitän seurasta ja toivottavasti olette nauttineet itse katselmuksistanne ja nähdään taas seuraavan pelin parissa joskus taas. Se on Smörskeris Burgeri.